työpäivät, missä on monipuolista ja vaihtelevaa ja yksikään päivä ei ole samanlainen. Kaikki päivät on erilaisia ja täynnä toimintaa. Tylsiä päiviä ei. Joo, mä oon koulutuksesta lastenhoitaja, lähihoitaja ja sehän on monipuolinen työ, että siinä voi oikeastaan tehdä monenlaista. Mä oon suuntautunut tuonne lasten ja nuorten puolelle ja sillä tavalla on tullut sitten päiväkotiin töihin. Joo, minä olen koulutukselta lastentarhaopettaja, että olen yliopistosta valmistunut varhaiskasvatuksen kandidaatiksi ja muutaman työskentelyvuoden jälkeen lukenut sitten myös kasvatustieteen maisteriksi ja tällä hetkellä työskentelen täällä Eskari-porukassa. Itsekin olen luokanopettajana tässä sitten tähän varhaiskasvatuksen puolelle työllistynyt paremmin, että helpommin pääsin tänne ja kun on toki kiinnostustakin sitten näin pienempienkin lasten kanssa olla. Päiväkodissa työskentely vaatii oikeastaan, että pitää olla aika paljon joustavuutta ja semmoista mukautuvuutta. Edellytyksenä tässä työssä on halu tehdä ihmisläheistä työtä ja halu tehdä työtä lasten parissa. Tietysti pitää olla aika hyvät hermot, että jaksaa lasten kanssa päivät pitkät touhuilla. No meidän työssä hyvä on oikeastaan se, että saa tehdä monipuolista työtä. Että ei oikeastaan, ja saa tehdä työtä just sillä lailla kuin itse haluaa, että ei ole määritelty oikeastaan hirveän tarkasti, että miten tätä työtä pitää tehdä. Että meidän talous ainakin saa kyllä aika vapaasti tehdä työtä ihan omalla tyylillä ja omalla tavalla ja omalla persoonalla. Ja ehdottomasti yksi hyvä puoli tässä työssä on myös se, että tehdään töitä tiimeissä, että on aina työkaverikeltä kysyä apua ja päätöksiä tehdään yhdessä, että ei ole yksi. No tällä alalla on aika säännöllinen työaika, että pystyy hyvin suunnittelemaan omaa elämää pitkällekin ja vapaa-ajan harrastustoimintaa. Se on kyllä yksi tämän työn hyvistä puolista. Lapsista saa kauheasti voimaa, jos tykkää vain lapsista, niin tämä on ehdottomasti hyvä työpaikka ja hyvä ala.